Terve! Tosiaan, meilläkin on monta työntekijää, jotka tekevät toimistotyötä ja istuvat aika lailla koko päivän. Tänään me paneudumme siihen, että miten pysymme toimintakykyisenä koko työpäivän, koko viikon, koko vuoden. Niin tervetuloa meidän toimistojumppaan, joten lähdetään katsomaan. Jokainen tietää sen tunteen heti aamusta, kun vähän sumunen ja utunen meininki ja silloin tarvitaan kahvia. Ja tosiaan tämän kahvipannun käsittelyssä niin ensimmäinen liike on oikein sopiva lämmittelemään ranteen ja käden lihaksia. Tässähän tarvitaan moneen eri suuntaan näitä lämmittelyliikkeitä vasemmalle, alas. Siitä jos vähän työkavereillekin meinaa kuumaa kuppia kaataa. Ja tietenkin jos joku pitää kuppia sylissä, niin sitten joutuu vähän korkeammalta noin sieltä vähän. Ja sillä aikaa kun kahvit on keittymässä koko työporukalle, niin ehdimmekin siirtyä seuraavaan liikkeeseen. Ruvetaan aktivoimaan jalkoja. Valitse mukava seinä ja noin 90 asteen kyykkyy siihen. Ja oikeastaan meillä onkin hyvin tässä tämä tulostin, niin me tarkistetaan, että sihteerille riittää paperia sitten loppupäiväksi. Ja nyt pidetään asento. Visualisoi, että olet palaverissa. Istut alas, voit pyytää puheenvuoroa ja se evätään, ei se mitään, sinä hyväksyt sen. Mutta asento pidetään ja hengität syvään vaan. Tässä voi olla se vaikka 30 sekuntia. Ja jos oikein on virtaa aamusta, niin sitten otetaan ihan istumaan nousut tältä penkiltä. Ja jos nyt haluaa räväyttää ja muille näyttää, niin otat vaikka koko tuolin mukana, niin kyllä varmasti saat seuraavassa palaverissa puheenvuoroa. Kolmannessa liikkeessä. Meidän pitää valita toimistolta oikeanlainen tuoli. Nämä tämmöiset kiinteät tuolit, niin se ei paljon liikettä ole, eikä me saada tätä silloin tehtyä. Ja nämä tämmöiset lepotuolit, niin näissä nyt ollaan niin liimattu, että nekään ei tähän kelpaa. Mutta satulatuoli. Valitse satulatuolille sopiva korkeus. Ja sitten lähdetään vaan vähän hivuttautuu eteen ja taakse. Unohtamatta tietenkään kylkiä. Ja tämähän rupeaa hiljalleen vapauttaa sille, että voidaan tehdä seuraavaksi sitten ihan vaikka Bjurströmit tähän. Ainoa vaan, että muistetaan, että tästä nyt ei liikaa kannata innostua, että tällä on tarkoitus vaan avata paikat. Ja seuraavaksi alammekin vahvistamaan käden lihaksia. Siihen tarvimme ihan tämmöisen perinteisen sormipuristimeen ja näköjään asetukset oli jätetty maksimille, se teki vähän kipeätä, varmaan ulkoalue puolella ollut viimeksi käytössä, niin laitetaan siihen tämmöisen toimistohiirulaisen voima-asetus ja sitten haetaankin mikrosta lämmennyt lounas ja nyt purista kasaan, haarukka käteen ja nautitaan sitten vaan ruuasta. Pitää tietenkin syödä rauhassa, että ei tule mitään närästyksiä tai muitakaan vatsaongelmia ja jatkat ruokailun loppuun ihan Tessin mukaisesti. Päivä on edennyt taas tarpeeksi pitkälle, joten on aika aktivoida jalkoja lisää. Otetaan firman imuri ja aina mitä enemmän jalat lämpiää, niin vähän kyykymässä asennossa käydään läpi toimiston lattiat ja meillähän ei ulkoista siivouspalvelua tässä ole, niin itsemme hoidamme nämä siivoukset, niin tässä lyödään vähän niin kuin 2 kärpästä samalla iskulla, tekee oikein hyvää. Toimistossa joudumme monesti käyttämään vetolihaksia ja rupeammekin nyt vahvistamaan tällä liikkeellä niitä. Eli tässä työkaveri oli laittanut nenää edestä jääkaapin kiinni ja kyllä se vähän olikin tiukempi avata. Vähän tuntui huonolta ja sitten astianpesukoneekin laitettu tiukasti kiinni ja no sekin vähän napsahti tonne hauikseen, mutta ei hätää. Me otamme siihen pitkän kuminauhan, hieman etukenossa nojaus seinään ja lähdetään viemään kyynärpäitä vuorotelle tämmöistä kevyyttä kiertoliikettä. Tämä vahvistaa kaiken näköisiä vetotilanteita toimistoympäristössä ja tietenkin etuveto, ei unohdeta sitä, tekee erittäin hyvää hauiksille. Se tuntuu siellä missä pitääkin. Jossain vaiheessa päivää niskalla on aika paljon tehty töitä ja se pitäisi saadakin rauhoittua, niin tämä seuraava onkin vähän niin kuin tämmöinen vastainen liike, eli nyt ruvetaan asettua aloille, laitetaan kumilenkillä niska paikoilleen
Ja kuten huomaa, silti sitä meinaa vähän liikkua vielä, mutta kyllä se pahaa tekee, kun koko päivän pyörii ja hyörii. Nyt vaan sitten keskitytään siihen, että pää on paikallaan ja tämä itse työasento on mahdollisimman hyvä. Ja tämmöiset edistyneemmät tekijät niin voi myös tässä välipalan vetää. Ja siitä ei tosiaan ongelmia aiheutu. Eli joskus pitää niskankin saada vähän rauhoittua. Ja siitä siirrytäänkin meidän viimeiseen liikkeeseen, eli mitä isompi asema firmassa, niin välillä voi jopa nostaa jalat pöydälle. Mutta me siirretäänkin tämä liike näihin meidän esimies-vatsalihaksiin, eli hyödynnetään tämä tämmöinen perinteinen asento ja laitetaan siitä vähän jalat kuule käyttöön ja kyllähän se hyvää tekee. Ja tietenkään tässä nyt viimeinen liike päivässä, niin ei tehdä liian montaa, ei ne esimiehetkään tekisi. Nonni, kiitos kaikille katsojille ja muistetaan pysyä liikkeessä, muuten staattisessa työssä. Ja tosiaan näitä voi muutkin hyödyntää sitten ihan arjessa ja ties missä toimistolla nyt onkaan töissä sitten, niin kyllä. Ja ei mitään, se on taas seuraavaa työpäivää kohti. Kiitos.